Niin se oli niin, että sä tykkäät pelaa lipun kanssa. Joo, mä pelaan aina lipun kanssa. Joo, ja mä pelaan mieluummin ilman. Voinko mä pelaa ensin? Joo, ole hyvä. Sä voi astu vaan ihan rauhassa siihen mun linjalle. Okay. Ei nyt haittaa, kun oot siinä ihan vieressä. Menee nopeammin. Hieno pöydi. Eiks ollut? Tuleeko toinen perä? Kiitos. Ai ai, ei tullut. No pari. No pari.